Fermaan teoreema on Pierre de Fermat keksimä yleistys Pythagoran lauseesta. Mistäköhän tämän tiedän? Kirjastako luin? En. Monesti sanotaan, että television katselu on huonoa ja kirjan lukeminen on hyvää, mutta itse asiassa televisio on nykyään hyvin monimutkaista, älykästä ja hienovaraista. Keskiverto amerikkalainen draamasarja hakkaa älykkyydessään kaikki suomalaiset nykyromaanit. Sä oot suuri The Simpsons-fani ja sä oot kirjoittanut heistä jopa kirjan. Mikä Simpsoneissa on kaikista hienointa? No aika hienointa on se, kun ajattelee, että kuinka tämmöiset kaksiulotteiset piirroshahmot pystyy käsittelemään niin monia näitä meidän oma arkielämän asioita ja niin uskottavasti ja laajasti. Että se on ehkä se kaikkein hienoin juttu, että se pystytään niin monia eri asioita tuomaan esille siinä pienessä 20 minuutin pätkässä. Here is an ordinary square. Whoa, slow down, egghead. But suppose we extend the square beyond the two dimensions of our universe along the hypothetical z-axis there. Esimerkiksi Simpsonin tekijöissä on paljon tämmöisiä korkeasti koulutettuja ihmisiä, niin siellä on tämmöisiä matemaattisia lausekkeita, muun muassa joskus Vilhahdella tämmöinen Fermaan lause oli Simpsoneissa todistettu vääräksi, mikä ei pitäisi olla mahdollista. Mutta sitten tarkkaan katsoen, niin Simpsonin todistus ei kyllä ihan pitänyt paikkaansa, mutta se näytti päällisin puolin toimivalta. Että se oli ovella aivan Joo, itse asiassa käsikirjoittaja oli rakentanut ihan erillisen tietokoneohjelman, joka analysoi tämmöisiä läheltä piti tilanteita, kunnes hän löysi sopivan siihen tilanteeseen. Oh, there's so much I don't know about astrophysics. I wish I read that book by that wheelchair guy. Jos ajatellaan kasvatuksellista puolta, että siinä käsitellään kuitenkin kaikkia eri tämmöisiä inhimillisyyden asioita. Että jos ajatellaan, minkä takia ihmiset yleensä arvostaa kirjallisuutta, niin siinä, jos puhutaan vaikka kirjallisuuden klassikoista, niin siinä on yleensä kaksi asiaa. Joko se on kielellisesti loistavaa, että se on sen takia erikoislaatuinen, tai sisältö on semmoinen, että se jollain tavalla, niin puhutaan jostain Shakespearen kirjasta, miten ne käsittelee ihmisluontoa, mitä on tämä ihmisyys. Ja kyllä musta nämä molemmat asiat Simpsoneissa, ehkä tämä kielellinen kikkailu ei ole niin pinnalla, se on semmoista ajoittaisempaa, mutta tämä ihmisyyden käsittely on siinä tosi hyvässä asemassa, koska kaikki näet, miten ihminen toimii tai miten ihminen käsittelee tunteita, miten vuorovaikutus toimii, kun Homer on siitä hyvin kääristetty esimerkki, että mitä on itsekäs ihminen esimerkiksi. Niin kyllä tämmöisiä viestejä siellä on paljon, mistä ihmiset oppivat, että vaikka mä huomaan koululaissakin ne naureskelee, kun Homer tekee jotain tyhmää, mutta kyllä samalla kun he nauraa jollekin tämmöisellä huonolla käytöksellä, niin samalla se niinku osoittaa sen, että he on huomannut, että tässä on jotain epäkorrektia tässä tilanteessa ja tämmöiset viestit kyllä huomataan sieltä. Erotic cakes. Ihan reellisesti, niin jos oikeasti opettajana haluat suositella, että kumpaa kannattaa katsoa 8:30 uutisia vai The Simpsoneita, jos ne tulee samaan aikaan? No kyllä mun on pakko suositella kuitenkin Simpsoneita, että onneksi uutisia tulee sitten useamman kerran illassa, mutta Simpsonit tulee vain sen kerran ja sieltä löytyy kuitenkin aina jotain semmoista vaihtelevaa. Uutiset saattaa olla välillä vähän masentavia, mutta Simpsoneissa, kuten puhuttiin, niin on aina kuitenkin sellainen lämmin pohjavire, että sieltä löytyy myös jotain semmoista, mistä voi oppia ja ottaa opikseen ja löytää ehkä omasta itsestäänkin jotain uutta.